Moikka! Mä oon Sampo ja me ollaan Korpiforest. Meidän mission on luoda pysyvää mielen hyvinvointia. Ja se kulma, millä me tullaan tähän näin, niin on ensinnäkin nämä tämmöiset palauttavat virtuaaliluontohetket, niin sanotut korpihetket, ja toinen on tämä meidän kognitiivisen kuormituksen hallinta. Eli meillä on keskiössä tämä meidän korpisovellus, jonka kautta sä pystyt nimenomaan näitä korpihetkiä nauttimaan ja sitten sitä sun kognitiivisen kuormitusta hallitsemaan. Ja nämä korpihetket on näitä virtuaalisia luontotaukoja, joita sä pystyt niinku nauttimaan mobiilisti päätteeltä tai virtuaalilaseilta. Näitä myös pystyy käyttämään tai rakentamaan tämmöisille organisaatioissa taukohuoneisiin tai tämmöisiin hybridineukkareihin. Ja näiden korpihetkien lisäksi on tämä meidän korpisovellus, jonka kautta itse kukin pystyy lähteä miettimään ja reflektoimaan sitä, että mikä itseään kuormittaa ja mikä palauttaa. Ja tämän sovelluksen elementtejä on tämän itsereflektioinnin lisäksi on tämä mittaaminen psykologisesti ja fysiologisesti sekä meidän korpiyhteisö, joka on tämmöinen vertaistukiyhteisö tämän kuormituksen hallinnan ja palautumisen tiimoilta. Me ollaan täällä tukemassa tähän pysyvään mielen hyvinvointiin. Olkoon se sitten ajatustyöläisen tai opiskelijan tai ikäihmisen mieli kyseessä. Ja me halutaan olla luomassa tämmöistä win-win asetelmaa tässä näin. Eli jos tämä asia yhtään niin kuin resonoi sua, niin oo ihmeessä yhteydessä muhun. Yhteystiedot löytyy meidän nettisivulta korpiforest.fi. Mulle voiko soittaa tai laittaa maili tulemaan. Kiitoksia. Nähdään. Ja ai niin, PS vielä. Tähän loppuu pieni maistiainen näistä, mitä nämä meidän korpihetket on. Eli tämmöinen minuutin palautuminen, mielen hyvinvoinnin lisääminen itse sulle. Ota sekin käyttöön. Moikka.